Rähinnärekordissa. Eikäläs koitetaan, ei päästä sisään. Oliko nyt helvettiin täältä ravintolan ovesta? Vittu puolella. Mä tuon teille kaikki viinat baarista, ihan kaikki. Joo, sisään vaan, se on tupo tänne naminaikkosi. Okei, selvä. No voi vittu. Ja vittu, mä enää nurkkaan istua, jos ei vaikka näkis meitä. Joo! Mene! No vittu, mennään nyt äkkiin. Hei, eiks tuolla noin ihanat Sadamarketin pojat? Ai missä? No tuolla nurkassa tietenkin. No, on. Mennäänkö nyt juttelemaan niille jotain? Ei vittu, tuot tulee taas noit jotain vitun biatse. Eiks tossa vittu Silikonin lola? Ja toi toinen Janina Froster. No voi vittu. Hei, ettekö tää on näitä tyyppejä Sadamarket 7-0? Ollaan vittu saatana. Lähtekää lehmät menee! Vittu turha yrittää mitään, ei kiinni. No otetaanko se silleen? Yrittäkää vaikka tota portsari. Kaikki vitun maaliset luulee meitä aina saavansa. Ihan vaan näyttämään rinnat ja maalatun naamansa. Kiinteät perseet ja silikonihuulet. Sadamarketin pojat on helppoa lihaa. Haha, niinhän se sitten luulee. Totuus on se tuommoista lutkaa, mä en rupee pumppaa. Kantapöydästä joutuu pakenee pimeämpään nurkkaan. Vittu lutka lähde muualle, kevyt savukkeitas imee. Muunet vaikutus teet puremaan seksikkäästi limeen. Minihamet päälle eikä pikkuhousuja alla. Säällittävämpi tapaus, kun teini huorat kerravalla. Ihan outo homma, kaikki muijat tarjon drinkki. Joka suunnasta puskee basickiin taas eivattu pimppi. Muijat kiimasena kilju. Ahmete, ota mun. Vittu mä lähden kohta menee vaikka kuinka kilju. Etteks tajullut, että teette itsestään naurun alasi. Tuommoisten perseet rikon, kun ne ois ikkunalasi. Tuttu saas pyytää, veijeriltä kyrpää. No onks sul muut tarjoa, kun tusina pilluu märkää? No painu vittu huora vittuun, näin vaikka härkää. No mikä vittu sua vaivaa, hue? Mua painaa. Kyllä sä baby tiedät, on mieluummin vainaa. Se sorry Cindy Crawford, et samoin saa naimaa. Tietäkää myös T3T ole helppo poka. Metsi pitää naisommista asoa, et mieti sitä lola. Naisia on kaukaa ja naisia on läheltä, mut vähän ne ruppee niiden päällä äheltää. Naisia on siis joka sormelle, näistä riittäis jakaa paikkaa pahan sedän polvelle. Mitä, haluatko rami yhden neitä? Ei mua tommoset kyllä nyt kiinnosta, laita vaikka hassu. Mä nyt tää tollasia ollut vielä pois siitä. Näitä Pii, mitä sä tykkää? No mulla olisi vähän asiaa, kuunnelkaas tätä. Äsken pääsin sairaasta, niin nyt mä oon tullut takas. Ja heti on kimpussa kaikki säällittävät akat. Eukkoja pukkaana, mutta tämmöstä on aina. Meitsi on vaikeampi saada kuin 1 000 000 markan laina. Mulla ei oo tapana naisten peräs bostaa, jos mun ovelle eksyy. Aion pistaamalla kostaa. Ja tasohan on korkealla kuin täydet 5 tähteä. Ihan turha luulla, että alettais mun kämpille lähteä. Sillä näkökenttää hämärän minkälaiset päihteet. Mä otan kakun päältä kirsikaa ja muille jää vaan tähteä. Niin nyt kun on tähti, niin ei silti starailla. Kuitenkin naiset haluu aina alasti halailla, vaikka riittäis horoja. Monoa, tätä Heikkilän pomoa, se on noloa, jos tuut tarjo sun koloa. Koska venaa loppuun asti sitä oikeeta prinsessaa. Ratsastamassa mun luo orissa, mustassa, kiiltävässä harniskassa tyyppinaispuolisten mosta. Joka rakastaa mua, ihan vaan mun takia. Eikä yritä pelkkiä mun massei hankkia. Mulla on myös tapa uskoa, et se on näkemällä ekalla. Rakkaut ikuista, siihen asti nautin yksin oikeudesta. Ei huulu punasta, silikoneesta tai lusta asusta. Teille on yhtä apua, hakea saatte miehistä muista. Eli näpit vittu irti mun maveksista. Come on, hei, yhden kerran. Come on, hei, ees yhden kerran, joo, please. Voi vittu, mähän en tommos suoraan naita. Niin kaavan mukaan, joka muija kuuluu tusinaan, sit syystä et pääse mun kanssani muhimaan. Mua ei kiinnosta vaikka oisit entinen Miss Suomi. Sun ja mun välissä on vähintään 1 raja kyltti ja puomi. Alkoholi kittaan, silti ei nouse teidän pointsit. Teistä teorian esimerkki ois blondi vitsi. Paremmat kiksit mulle tarjoa vaikka maol. Mä en nussi sua, saat täyttää sormavas vaan. Puput aina soittaa 0700 MCP. Mä en jaksa tuolla skeidaa, ne haluu mut vaan seksiin. Niin paljon on vientiä, että tarvii itseään kartat etsiä. Se johtuu siitä, että vaihdoin ruokavalioni pientodiettiin. Ryppyretken jälkeen herään välillä Helsinki-Rovaniemi. Ja toisena taksin tilaamiseen ei riitäkään suomen kieli. Se on silleen, että tähän panoralliin tulee välittömästi stoppi. Näpit irti mun palleista, siirry vaikka teijin moppi. Meitsille ei kelpaa mikään Pamela Bevatsi. Karsin enemmän horoja kuin juutalaisia natsi. Tasokkuutta kyllä löytys, kyse ei oo siitä. Mutta kun meitsille ei edes täydellinen riitä. Siksi iskuyritykset rupee pikkuhiljaa vituttaa. Uskokaa, että teihin koskis pitkän lähti pullakaan. Mun kriteerit on korkeammalla kuin musta miehen penis. Eli ainakaan samalla tasolla kuin sä ja sun kaveris. Niin vittu lähetään menee.